Morjesta ja tervetuloa Korsuun. Mä olen Miika. Sierra Onlinen tarina alkoi 70-luvun lopulla Williamsin avioparin yhteisenä hankkeena, joka kasvoi 15 vuoden aikana pelialan kolossiksi ja jonka tarina valitettavasti päätyi vähemmän hohdokkaissa merkeissä, kun Sierra päätyi isojen yrityskauppojen jälkeen niin sanotusti hiljaa hirtetyksi. Aiemmilla videoilla käsittelin Sierran tarinaa niin yleisellä tasolla ensimmäisten graafisten seikkailupelien kautta kuin yrityksen lippulaivasarjan King's Questien esittelyllä. Ne on kuitenkin vain osa tätä tarinaa, joten nyt on aika laittaa avaruuspuku päälle, siankärsä naamaa ja suunnata kohti kaukaista galaksia. Tämän videon aiheena on nimittäin Space Quest ja kaksi kundia Andromedasta. Vuoteen 1986 mennessä Sierra Online oli julkaissut karvanalta 40 peliä ja King's Quest-sarjakin oli ehtinyt jo kolmanteen osaansa. Näihin aikoihin Sierralla alettiin myös työstää peliversiota Walt Disneyn The Black Cauldron -animaatioelokuvasta. Pelin kehitystä johti muuan Al Lowe, josta aika paljonkin lisää myöhemmillä videoilla, mutta pelin tiimiin kuului muitakin. Ohjelmoinnista vastasi herra nimeltä Scott Murphy, ja Murphyn ura Sierralla oli alkanut hyvin sierramaiseen tapaan, eli keittiön kautta, ja tällä kertaa ihan kirjaimellisesti. Sierran kotipaikkakunnassa Oakhurstissa asuva noin 25-vuotias Murphy nimittäin työskenteli kokkina. Scottin kaveri oli sanonut duunipaikan Sierralta ja esitteli eräänä iltana yrityksen tekstiseikkailu softpornia. Scott innostui todenteolla peleistä, koska oli aiemmin tiennyt lähinnä räiskintäpeli Space Invadersin. Mies alkoi hengailla Sierran päämajassa ja lopulta sai painostamalla työpaikan asiakaspalvelupuolelta ja alkoi vähitellen raivata tietää määrätietoisesti kohti pelisuunnittelua. Sierran tarina meinasi päättyä vuoden 1983 videopeli romahduksessa, jonka seurauksena suurin osa työntekijöistä sai kenkään, mutta Murphy kuitenkin kuului selviytyjien joukkoon ja lopulta oppi työn ohessa koodaamaan ja päätyi harjoittelemaan taitojaan muun muassa King's Quest 2 parissa. Black Cauldron päätyi vähitellen yhä enemmän määrin Murphyn harteille ja lopulta Scott johti projektin maaliin, vaikka pelin Disneylle esiteltävään versioon oli jäänyt muun muassa rivi this tastes like freshly roasted mule shit, just like mom used to make. No, potkuja ei tullut jostakin syystä. Ja tähän kohtaan haluan pysäyttää sinut, rakas katselija, ja asettumaan kaverin kenkiin, joka on muutamassa vuodessa siirtynyt ravintolakokista johtamaan Disneyn animaatioelokuvan virallisen pelin kehitystä ilman minkäänlaista virallista alan koulutusta. 80-luku, bitches. Black Cauldronin tiimissä graafikkona työskenteli myös eräs miekkonen nimeltään Mark Crow. Koulun jälkeen Mark Crow oli päätynyt työskentelemään etikettejä valmistavassa firmassa Kalifornian Fresnossa. Vuoristossa asuminen kiinnosti Markkia ja tämän vaimoa, ja Oakhurst oli Crowille tuttu lapsuuden lomareissuista, ja hänen appivanhempansa asuivat siellä alueella. Lahjakas graafikko sai vinkin työpaikasta Anopiltaan, joka oli nähnyt ilmoituksen lehdessä. Scott lähestyikin Sierraa portfolionsa kanssa, ja Williamsit päätyi palkkaamaan tämän haastattelusta seuraavana päivänä vuonna 1982. Myös Crowin ensimmäinen kosketus seikkailupeleihin oli muuten aiemmin mainittu softporn. Tietokonetaide ei vielä tuolloin ollut varsinaisesti mainstreamia, joten Crow päätyi alun perin taideosastolle suunnittelemaan pelilaatikoita ja manuaaleja, mutta lopulta päätyi sitten peligraafikoksi ja animaattoriksi pelipuolelle. Knoppitietona muuten Sierran tämä vuorilogo on Mark Crowin suunnittelema, ei huono. Sierran alkuaikojen Disney-lisenssipelien lisäksi myös Mark työskenteli King's Quest 2 kanssa, mutta Crow ja Murphyn ensimmäinen todellinen yhteinen projekti oli Black Cauldron. Tiiviin yhteistyön merkeissä miehet tutustu toisiinsa ja huomasi omahvansa hyvin samankaltaisen huumorintajun ja kiinnostuksen science fictioniin. Molemmilla oli myös intohimoa päästä kehittämään ihan omaa peliä, joten ei muuta kuin tuumasta toimeen. Scott ohjelmoi ja Mark loi grafiikat demoon, joka esiteltiin sitten Ken Williamsille. Murphy nimittäin kertoi Kenin torpanneen tämmöisestä avaruusaiheisesta pelistä idean niin kuin aikaisemmin, mutta nyt miehet siitä viisastuneena vei suoraan tämmöisen lyhyen pelattavan demon tälle johtajalle, joka totesi, että sehän näyttää ihan peliltä. Jatkakaa kehitystä. Ja sanotaan, että vastakohdat täydentää toisiaan ja keskittymishäiriöinen Scott Murphy ja perfektionistiksikin kutsuttu Mark Crow muodosti erittäin läheisen jopa tämmöisen maagisen duon. Kumpaakin kaveruksesta ujostutti esiintyä pelilaatikossa omalla naamallaan, jos peli saattuisi vaikka floppaamaan,
Joten syntyi tämmönen Two Guys from Andromeda, sian kärsäiset irokesipäiset hyypiöt sieltä jostakin. Ja tämähän sopii ihan hyvin Ken Williamsille, koska hän halusi brändätä Sierran ihmisten pyörittämänä firmana vastapainona esimerkiksi tälle tietokonejätti IBM:n kasvottomille pukumiehille, joita hän ei oikein, joista hän ei niin paljon tykännyt, ja kehittäjälle haluttiin luoda tämmöistä stara-imagoa ja persoonallisuuksien annettiin sitten todenteolla näkyä. Roberta Williams alkoi taustalla tuuttoroida andromedalaisia ja matka sai alkaa. Hiiden pata oli julkaistu alkuvuodesta 1986 ja saman vuoden lokakuussa päivänvalon näkikin Space Quest, eli kehitysvauhti oli melkoinen. Peli hyödynsi Jeff Stephensonin ja Chris Idenin kehittämää Agi-moottoria, joten tyhjästä ei tarvinnut aloittaa. Itse pelin ohjelmointiin osallistuivat myös herra nimeltä Saul Ackerman sekä itse Ken Williams. Pelin taustatarina kerrotaan muutamalla ruudulla tekstiä. Earn-nimisen galaksin aurinko on sammumassa ja elämä on käymässä mahdottomaksi. Xenon-nimisen planeetan tiedemiehet ovat kehittäneet laitteen nimeltä Star Generator, jolla elottomista planeetoista voisi sytyttää uuden auringon. No, aika, miten se nyt sanoisi, aika monen alkuasetelma, mutta enpä nyt tiedä, onko se sen kummosempi pohjatarina kuin monessa muussa suositussa tieteistarinassa. Tähtigeneraattori on siis sijoitettu avaruusalus Arcadian kyytiin, joka on palaamassa menestyksekkäältä koeajolta. Pelaaja ei suinkaan asetu urhean avaruusjääkärin, tiedemiehen eikä varsinkaan kapteenin kenkiin, vaan kylmän rauhallisesti alkutekstissä todetaan, että sinä olet siivooja etkä edes erityisen hyvä sellainen. Ensimmäinen päätettävä asia on päähenkilön nimi, ja jos pelaaja jättää sen tyhjäksi, nimeksi tulee Roger Wilco, joka on viittaus Yhdysvaltain ilmavoimien radioviestiin Roger will comply, eli jotakuinkin kuitti. Toki osa pelaajista keksi paljon mielikuvituksellisempiakin nimiä. Zimo Sex Machines, Zetolla. Zimo Sex Machines? No ja miksen? Olisi itse antanut sitä, jos olisin keksinyt tommosen, mutta enpä keksinyt. Viittaan jatkossa hahmoon kuitenkin Zimo Sex Machinesin sijasta Rogerilla. Heti kättelyssä päähenkilömme tupsahtaa siivouskomerosta päiväunilta ärsyttävän hälytyssummeri herättämänä. Kaiuttimet kertovat, että aluksen kyytiin on hyökätty ja kyydissä on tuntemattomia tunkeilijoita. Rogerille selviää, että koko muu miehistö on teurastettu ja Star Generator on kähvelletty. Kaiken muun hyvän lisäksi aluksen tuho on enää ajan kysymys. Pelaajan täytyy siis löytää tiensä pois tuhoutuvan Arcadian kyydistä, selvittää ketkä ovat hyökkäyksen takana ja lopulta estää noiden tihulaisten suunnitelmat ja käyttää Star Generatoria omiin yrjöttäviin tarkoitusperiinsä. Roger päätyy lopulta epätodennäköisesti sankariksi pilaamalla Seirien muukalaisrodun suunnitelmat. Sarjan tavaramerkiksi muodostuivat popkulttuuriviittaukset ja huumori, jotka ei ehkä ole vielä tässä ekassa osassa niin voimakkaasti läsnä kuin jatko-osissa, vaan peli pyrkii varsinkin alussa jopa yllättävänkin vakavamieliseen tarinaan. Vasta puolen välin kohdilla Julen's Flatsissa rupeaa homma menemään enemmän parodian puolelle, ja parodia meni sen verran lähelle, että ainakin lelufirma Toys R Us ja rockyhtye ZZ Top uhkasi Sierraa ihan oikeustoimilla. Ken Williams oli jossain yhteydessä sanonut kaksikolle, että saatte jatkossakin tunkea peleihin ihan mitä tahansa, jos maksatte kaikki lakimiesten kulut. Roger on sympaattinen hahmo ja yllättävän pätevä seikkailija siihen nähden, mitä alkuteksteissä annetaan ymmärtää. Selkeästi parempi seikkailija kuin siivoja. Pelin pelaa läpi helposti alle tunnissa, jos käsillä on läpipeluohjeet. Ilman niitä homma todennäköisesti vie aika paljon pitempään. Voi jopa olla, että kärsimättömämpi pelaaja ehtii lyödä päänsä seinästä läpi. Pelin lukuisat kuolemat ovat graafisuudessaan tosin melko hulvattomia. Mutta ongelmat hieman, sanotaan, hankalampia. Space Quest 1 myyntilukemien arvioidaan olevan jossakin 100 000 ja 200 000 välillä, pois lukien kokoelmat. Ja peli julkaistiin käytännössä kaikille aikansa kotitietokoneille, PC:lle, omppukoneille, Amigalle, Atari ST:lle. Oman aikansa peli oli melkoinen hitti. Pelin lopussa Rogerille ojennetaan juhlallisesti kultainen moppi, ja vaikka tarina onkin siis aika lailla suljettu kokonaisuus, nuo miehemme Andromedasta saivatkin melkein heti mandaatin ruveta työstämään jatko-osaa, jota ainakin jossain versiossa lupaillaan kyllä lopputeksteissäkin jo. Otetaan tähän kohtaan oma kommentti. Space Quest 1 on ikoninen ja itselleni erittäin rakas peli. Space Quest 1 on myös mielestäni aika huono peli.
Se on täynnä epäreilua pelisuunnittelua ja valitettavasti tekijöiden kokemattomuus tai laadunvalvonnan puute on melko voimakkaasti läsnä. Umpikujien äkkikuolemia on kauniisti sanottuna melko runsaasti, mutta pitää muistaa, että kyseessä on oman aikansa tuote. Space Quest 1 loppu aiheutti harmaita hiuksia tekijöilleen, kun jatko-osaa piti ruveta kehittää. Päätettiin, että reset-nappulaa on pakko painaa. Space Quest 2 alussa Roger Wilco saakin huomata, että sankarinaolo ei ole ammatti, mutta siivoajanaolo on. Vähän kuten tekijänsä, pelaaja heitetään ikään kuin alkuruutuun, kun Roger löytää itsensä jälleen siivoajan virasta, tällä kertaa Xenon planeetan kiertoradalla olevalta avaruusasemalta. Seinillä kävely oli muuten aivan hauska käki aikanaan, jolla ainakin ala-asteikäisenä oli hauska leikkiä. Ei aikuisena. Ei aikuisena ollenkaan. Jatko-osassa huumorivaide lyödään vähän nopeammin silmään ja ykkösosassa ohimennen mainitun Star Generatorin yksi kehittäjä, tohtori Bo Howell, osoittautuukin koko bakkanaalin pääpiruksi, jonka juonet Roger pilasi. Ja kostoksi tämä naamioimattomasta Darth Vaderista inspiraationsa saanut ihmisen irvikuva kaappaa Rogerin, kertoin tälle samalla suunnitelmastaan mädättää Xenon geneettisesti munnelluilla ovelta ovelle vakuutusmyyjillä. Idea tähän tuli ilmeisesti Mark Crowin mukaan tosielämän kohtaamisesta, kun ykkösosa Royalteja piti alkaa sijoittamaan. Ei oikein tykännyt vakuutusyhtiöihmisestä. Tappamisen sijaan Vauhal aikoo lähettää Roger Wilcon orja töihin luoliinsa tietoisena tästä kauhistuttavasta suunnitelmasta. Matkalla viidakkoplaneetan kaivoksille käy kuitenkin ilmi, että kätyrit on unohtaneet tankata tämän siirtoaluksen ja koko moska tipahtaa Roger kyydissään maahan. Vartija pehmentää putouksen ja Rogerin on sitten jälleen estettävä nämä Vauhaulin kataluudet. Ulkoisesti peli on käytännössä identtinen ykkösosan kanssa sillä erotuksella, että viidakkoplaneetta on miellyttävä värikäs miljoonalle tapahtumille. Matkalla mahtuu kohtaamisia lukuisten vihulaisten kanssa ja loppupuolen Vauhaulin aluksessa on mielenkiintoisia ideoita, kuten kutistettu Roger, jonka näkökulma muuttuu luonnollisesti melko dramaattisesti. Ja henkeähän pelaajalta viedään ihan jatkuvalla syötöllä niin kuin ykkösosan malliin. Peli sisältää muuten myös melko äärimmäisen umpikujaa, joka liittyy Alien elokuvasta karkuteilla olevaan Xenomorphiin pelin. Pelanneet saattaa tämän muistaa. Samat sanat voisi lausua jälleen kestosta kuin ykkösen kohdalla, mutta tällä kertaa loppu päätyy ihan rehelliseen cliffhangeriin. Space Quest 2 myi ainakin yhtä hyvin kuin edeltäjänsä ja yleisö oli löytynyt. Crow ja Murphy tekivät pitkää päivää. Scott Murphy oli omien sanojensa mukaan pitänyt 2 kokonaista vapaa-päivää niiden 14 kuukauden aikana, mitä Space Quest 2 tehtiin. Mutta tunnelma oli hyvä, pari valjakko lähti tarvokkaana, joskin aavistuksen väsyneenä kohti kolmatta koettelemusta. Jälleen kommenttina, 2 mielestäni huomattavasti parempi peli kuin edeltäjänsä. Mielikuvitukselle, huumorille on annettu selkeästi enemmän tilaa, luotettu siihen, että vitsit toimivat. Jonkun mukaan tämä on ehkä King's Quest avaruudessa, mutta itse on eri mieltä. Mielipiteitä jakavat äkkikuolemat ovat monelle osa tämän pelin viehätystä, koska peli voi tallentaa ja ladata milloin hyvänsä. En tiedä, onko itse samaa mieltä, mutta ne on kuitenkin osa Space Questia. Kolmonen nappaa kiinni siitä, mihin kakkososa jäi. Roger päätyy tarinan alussa jätetroolarin kyytiin, jonka kyydissä päätyy myös lopulta oman aluksensa kapteeniksi. Aluminum Mallard on jonkinlainen parodia Millennium Falconista ja hieman vaatimattomampi versio muutenkin. Pientä viittausta edelliseen osaan ja populaarikulttuuriin tulee myöskin Arnold Schwarzeneggerin muodossa, kun postimyyntifirma laittaa tappajarobotit Rogerin perään, kun tämä oli jättänyt maksamatta kakkosessa tilaamansa hirviöpillin jotain kuluja. No, seikkailuiden myötä Roger päätyy myös asioimaan Mäkkärissä tai Monolith Burgerissa, jossa päätyy sattumalta Astro Chicken kolikkopelin myötä 2 kidnapatun andromedalaisen pelisuunnittelijan kaappauksen jäljille. Käy ilmi, että 2 kundia Andromedasta pidetään erään Scumsoft-nimisen pelifirman kätköissä suunnittelemassa rupisia pikkupelejä. Pelin kehittäjät on toistuvasti kiistäneet, että kyseessä olisi viittaus Scum-pelimoottorista tuttuun kilpailijan LucasArtsiin. Mark Rovin mukaan kyseessä on Lucasin sijasta pientä kuittia Microsoftille ja sen johtajalle Bill Gatesille. Lisäksi jäljet johtaa niin sanotusti syltytehtaalle eli itse Sierraan. Scumsoftin ruoskaheiluttajat on piirretty nimittäin muistuttamaan Ken Williamsia ja Rick Caviniä, joka toimi aikanaan Sierralla tuotantopäällikkönä ja
Kentsun huonojen uutisten toimittajana ja eräänlaisena pahanilman lintuna. Pelin juoni on siis aika paljon pienimuotoisempi, jopa vaatimattomampi kuin edellisten osien maailmanpelastus, mutta se sopii pelin lepposeen tunnelmaan aivan hyvin. Space Quest 3 mennessä Sierra oli haalinnut itselleen jo sen verran paljon nimeä, että musiikeista saatiin vastaamaan Oakhurstissa asuva Supertramp yhtyeessä soittava Bob Siebenberg, joka oli aikanaan varsin kova juttu, varsinkin kun musat saatiin uuden karhean SCI-moottorin myötä ulos ihan äänikorteista asti. Space Quest 3 alkutunnari on erittäin kova, mielestäni koko sarjan paras. Kolmannessa osassa sankaria ei enää voinut nimetä, joten Zimo's X-Machines tunnettaisiin jatkossa lopullisesti nimellä Roger Wilco. Morjesta Zimolle. Omasta mielestäni kolmassa osassa Space Quest nousi lopullisesti siivilleen, vaikka hieman outo lintu ehkä sarjassa onkin. Peli on aivan ääriään myöten täynnä viittauksia populaarikulttuuriin, grafiikoita on parannettu ja kynnystä madallettu uusille pelaajille, miksei vanhoillekin. Mutta pelissä on edelleen aivan mahtavia kuolemia. Heti tokassa ruudussa pelaajaa rangaistaan kautta palkitaan tuttuun tapaan asioiden kokeilusta, jos sattuu koskee rautalevyä. Peli voi sentään edelleen tallentaa koska hyvänsä. Ja mikä innovatiivisinta, peli ei ole tiukan lineaarinen, vaan pelaajalla on jossain määrin vapaus valita vierailemiensa planeettojen järjestystä. Ja tämä oli muuten aika tajunnan räjäyttävää 1980-luvulla. Crowe ja Murphyn yhteistyö toimii edelleen mahtavasti ja kaksikon sen aikaiset haastattelut ainakin antaa sen kuvan, että tunnelma oli hyvä ja kemiat kohdallaan. Tahti oli kuitenkin melkoinen, miehet työskenteli muidenkin projektien parissa, mutta neljännen osan tuotanto alkoi siitä huolimatta pian kolmannen osan valmistumisen jälkeen. Huilia ei juurikaan ehditty viettää. Neljäs osa oli jälleen suuri muutos. SCI-pelimoottori päivitettiin seuraavaan versioonsa ja audiovisuaalinen kokemus parani. Sierralle oli palkattu taiteelliseksi johtajaksi suoraan Hollywoodista Bill Davis, joka ilmoitti antavansa melko vapaat kädet miekkosille ilmoittautuen pelisarjan ystäväksi. Sierran peleissä oli alettu siirtyminen kirjoituspohjaisesta parserista täysin hiiriohjattuun peliin, joka ei kuitenkaan miellyttänyt andromedalaisia. Ken Williams ja Bill Davis kysyi miehiltä, että kumpaa tyyliä ne haluaa käyttää ja jätti siinä yhteydessä kertomatta, että päätös tästä pointta-klikkaa tyylistä on käytännössä jo tehty, koska Williams oli ihan varma, että Murphy ja Crowe ottaa uudistuksen vastaan avosylin. No, eivät ottaneet. Peli oli kehitetty jo jonkun aikaa tekstiparselille siinä vaiheessa, kun tiimille ilmoitettiin, että hei, vaihdetaanpa hiiriä näppisohjaukseen. Onneksi ohjelmaa Mark Hood sai luotua tämän se ohjelma, jolla aikaisemmin tehty työ saatiin käännettyä uuteen systeemiin lähes kokonaan, muuten projekti olisi pitänyt aloittaa alusta. Kädet ei toisin sanoen olleetkaan aivan vapaat. Koska pelin oli ehditty jo kirjoittaa melko paljon humoristisia vastauksia esimerkiksi siihen, jos pelaaja koittaa maistaa tai haistaa kohteita, myös kieli- ja nenäikonit lisättiin yläpalkkiin, vaikkei niistä mitään käytännön hyötyä siinä pelissä ollut. Kunhan nyt vähän hassuteltiin ja kuittailtiin. Pelin graafinen tyyli ja tunnelma sai varsinkin alkupuolella paljon tummempia sävyjä, jotka heijasteli siis tätä tunnelmaa kehitystiimissä. Scott Murphylla Sierran tämä armoton kehitystahti oli alkanut kiristää ruuvia ja se näkyi sitten tämmöisessä synkemmässä meiningissä. Ja myös työpari Mark Crowin kanssa välit alkoi siinä paineen takia vähitellen tulehtua. Taakkaa keventämään mukaan lisättiin Sierran tuore pelisuunnittelija Josh Mandel. Mandel kertoi myöhemmin, että ennen ensimmäistä tapaamista Murphy ja Crowin kanssa piti ensin pyyhkiä niin sanotut fanikuolat suupielistä. Mandelista muuten lisää vähän myöhemmin tällä videolla. Teknisesti ottaen pelaaja ei pelaa muuten varsinaista Space Quest 4 oikeastaan lainkaan. Alkudemon aikana kapakassa istuskelevaa Rogeria tulevat noutamaan jatko-osa poliisit, henkiin heränneen Warhaulin kätyrit. Ja juuri ennen kuin Roger höyrystetään, tämän pelastaa sotilaat, jotka lähettävät Rogerin aika repeämmän kautta tulevaisuuteen suoraan Space Quest 12. Lisää aikamatkustelua luvassa, sillä pelin aikana matkustellaan jatko-osien välillä enemmänkin ja käy ilmi, että Rogerin pelastanut reipas avaruusjääkäri on Rogerin oma poika, jonka Rogerin tuleva vaimo on lähettänyt pelastustoimiin tulevaisuudesta. Pelin aikana vieraillaan osan 12 lisäksi muun muassa Space Quest 9, ykkösen EGA-versiossa ja myös kolmososassa lyhyen kuolettavan piipahduksen verran. Pelissä on myös Warhaulin ja Wilcon lopullinen välienselvittely.
Space Quest 4 oli iso arvostelumenestys omana aikanaan ja sitä pidetäänkin usein sarjan parhaana osana, ehkä kolmosen ohella. Myös Crow ja Murphy pitävät peliä kaksikon mestariteoksena. Peli sisälsi vielä ärsyttäviä umpikujia, mutta kuolemien suhteen peli oli ehkä aavistuksen armollisempi kuin edeltäjänsä. Ehkäpä. Pelin alussa tunnelma on jopa karmiva. Alun tulevaisuusvisiossa Rogeria väijyvät suoraan Invasion of the Body Snatchersista tuttu osoittelija, tällä kertaa tosin kyborgimuodossa ja lentävä tappaja robotti, josta itse sain lähes painajaisia ala-asteikäisenä. CD-ROMin myötä mukaan saatu ääninäyttely pelissä on legendaarinen. Varsinkin kertojana toimiva Gary Owens vetää oman roolinsa hilpeästi ylitse. You guys from Andromeda's latest sci-fi comedy, Space Quest 4, will give you hours of frustration, unless you have this hint book. Want to know how to get the dog into the hanging basket? Want to find out how to attach the melon? Buy this hint book and... Muut roolit miehitettiin King's Quest V:n tapaan, lähinnä Sierran omalla henkilökunnalla, ollen lähinnä no. Follow me. There are many things we need to talk about. Kesäteatterimaisia. Ilmeisesti jopa koomikkolegenda Robin Williams oli pelisarjan fani ja ilmaissut kiinnostustaan, mutta tämän agentin esittämä palkkavaatimus jo olisi ollut 20% koko pelin budjetista ja näin ollen vähän liikaa. Ja liikaa oli myöskin neljännen osan raaka tahti ja raskas taakka kahdelle kundille Andromedasta. Nelososan työstämisen aikana Crow päätyi aivokalvon tulehduksen takia jopa sairaalaan pariksi viikoksi, jonka hän laittoi haastattelussa osittain stressin piikkiin. Miehistä alkoi tuntua siltä, että arvostusta johtoportaalta ei tullut sitten lainkaan menestyksestä huolimatta, vaan pikemminkin varsinkin Scottista alkoi tuntua siltä, että heitä sätettiin liian pitkistä kehitysajoista ja sitä huonommin heitä kohdeltiin, mitä paremmin pelit menestyivät. Painetta lisäsi Space Quest 1 hiiriohjattu VGA-versio, jota kehitettiin osittain päällekkäin nelosen kanssa. Tilanne alkoi eskaloitua. Murphyn mukaan Mark oli käyttäytynyt ylimielisesti ja niin sanotusti puhunut skeidaa selän takana. Totta tai ei, kaverusten välillä oli kehittynyt kitkaa vuosien tiiviin työskentelyn myötä. Viimeinen niitti oli, kun turhautunut Crow oli neuvotellut sisäisestä siirrosta Sierralta tytäryhtiö Dynamicsille, joka tarkoitti Crowin ja tämän perheen muuttoa Kaliforniasta Oregoniin. Tämä tuli yllätyksenä Scott Murphylle ja oli se viimeinen kuolinisku parivaljakon yhteistyölle. Andromedalaiset eivät enää työskennelleet yhdessä Sierralla. Space Quest sen sijaan oli liian arvokas franchise haudattavaksi, joten jatkoa seurasi. Mark Crow saapui siis Oregoniin kiinnostuneena uusista työmahdollisuuksista ja ennen kaikkea Dynamicsin kehittämästä omasta pelimoottorista. Sierra oli kuitenkin kasvanut jo niin isoksi, että päätös uuden Space Questin kehittämisestä ei varmasti tullut yllätyksenä kenellekään, paitsi Scott Murphylle ja Mark Crowille. Johto oli katsonut, että Scott Murphyn kädet on riittävän täynnä muiden projektien kanssa, joten miestä ei kutsuttu kehitystyöhön mukaan lainkaan. Edellisessä osassa mukana ollut Josh Mandel oli tehnyt jonkinlaisia tuotantosuunnitelmia, mutta lopulta pelin kehitys päätettiin siirtää Crowin vastuulle Dynamicsille ja vielä SCI-moottoria käyttää, jota kukaan Dynamicsilla ei suoraan osannut. Space Questia ei näköjään päässyt pakoon edes osavaltiota vaihtamalla. Sierralta tuotiin mukaan asiantuntijoita ja Crowin aisapariksi lisättiin Dave Sell, joka sattui olemaan melkoinen Star Trek-fani. Uusi Space Quest rakennettiinkin lopulta nimeä myöden Star Trek-parodiaksi. Ironisesti Mark Crow ei varsinaisesti ollut sarjan fani, joten suuri osa vitseistä päätyi Mark Sellin harteille. Pelissä Roger on päättänyt hakea Starconin tähtiakatemiaan kadetiksi. Sankarimme ei malta olla lunttaamatta loppukokeessa ja lopulta jyrsijän eksyminen tämän pääkoneen syövereihin aiheuttaa Rogerille huippupisteet loppukokeessa. Amiraali Rames Quirk, eli Rogerin tuleva esimies, jonka kanssa Wilco on alituiseen kahnauksessa, kuitenkin pitää Rogeria edelleen alhaisena siivoajana. Quirk käyttääkin vaikutusvaltansa siihen, että tuleva kapteeni saa arvoisensa aluksen Eurekan, eli roskatroolari. Eipä muuta kuin tuumasta toimeen. Skeida homma, mutta jonkunhan sekin on tehtävä. Eurekan miehistö on kiskastu aika suoraan Star Trekista ja ilmaisevat melko suoraan Rogerille, että komennus Eurekalla tarkoittaa joko sitä, että olet mokannut tosi pahasti, tai jollain komentoketjussa on jotain sinua vastaan. Miehistö lähinnä halveksuu tuoretta kapteeniaan, mutta pitävät pelaajan hyvin kärryillä siitä, mitä kulloinkin pitäisi olla tekemässä.
Loppua kohden Roger löytää roolinsa ja saa alaistensa hyväksynnän. Miehistöinen Roger päätyy tehtäviensä lomassa ihmisiä yrjöttäväksi mutanteeksi muuttavan viruksen jäljille. Panoksia koventaa myös soppaan sotkeutuva Beatrice Wankmeister, nimi jonka huonoutta tekijät jälkikäteen pahoittelivat, jonka Roger tunnistaa tulevan lapsensa äidiksi, jota luonnollisesti pitää suojella, että Roger itse ei katoa olemasta Space Quest 4:ssa. Aivot. Aiempiin osiin viitataan myös naispuolisella tappajarobotilla, joka tulee perimään Rogerilta saatavia kakkososan maksamattomasta mörköpillistä ja edellisen tappajarobotin tuhoamisesta. Space Quest V:ssä tunnelma on jälleen ehkä hieman vakavampi kuin edeltäjissään. Hieman ensimmäisen Space Questin tapaan ja poikkeaa muista osista sillä, että Rogeria ei heti kättelyssä vetästä niin sanotusti vastapalloon, vaan päinvastoin Wilco saa ylennyksen kapteeniksi ja uhkaa aletaan kasvattaa vähitellen. Pelaaja ei voi edes tapattaa Rogeria ennen kuin tämä saa paljon puhuvan punaisen kapteenin uniformun. Star Trekin katsoneet tietää, mihin tämä termi Red Shirt viittaa. Umpikujien määrä on myös kärsitty lähes olemattomiin, joskin niitä pelistä edelleen löytyy. Myöskin sivuhahmoille on annettu pelissä huomattavasti enemmän rakkautta. Valitettavasti pelistä ei julkaistu koskaan puhuttua versiota, joten verbaali-ilottelut jäivät mielikuvituksen varaan, joka voi tietysti olla hyväkin asia pelaajasta riippuen. Peli on eräänlainen rebootaus Rogerin tarinalle ja Murphyn poissaolon kykenee aistimaan. Scott Murphy sai itse asiassa tietää pelistä sattumalta, kun näki Sierralle lähetetyn beta-version. Pelin vastaanotto oli hyvin vaihtelevaa. Tilanne oli aavistuksen sama kuin kilpailija LucasArtsilla, missä Monkey Islandin tekijätiimi vaihtui. Joillekin Murphyn puuttuminen oli liikaa ja varsinkin jos Star Trek ei ollut tuttu, monet vitsit saattoi mennä ohi. Peli on kuitenkin mielestäni aivan solidi, lukuun ottamatta lopun ilmastointi käyttävä sokkeloa, joka oli kuin märän mopin läiskähdys vasten kasvoja ja tuulahdus 80-luvulta. Peli on myöskin edeltäjää lyhyempi ja helpompi. Sierra oli tässä vaiheessa jo nimittäin sen verran iso pörssiyhtiö ja matkalla PC-pelaamisen markkinajohtajaksi ja kaukana 80-luvun perheyritysmäisestä touhuilusta. Seikkailupelillä meni tässä vaiheessa vielä varsin lujaa, joten Sierran isoimpiin brändeihin kuuluvalle Space Questille haluttiin pian jatkoa. Vitososan kehityksen aikana Mark Crow oli kuitenkin päättänyt, että Wilcon aikakausi oli hänen osaltaan lopullisesti ohi. Sierran puolella Scott Murphy oli kädet täynnä ohjelmoimassa kuukausia myöhässä olevaa Police Quest 4, joten jotain piti keksiä. Space Quest sai luvan jatkua andromedalaisilla tai ilman. Sierralla päädyttiin parhaaseen saatavilla olevaan vaihtoehtoon. Josh Mandel, kolmas kundi Andromedasta, sai paikkansa palokeilassa. Vuonna 1958 syntynyt Josh Mandel oli tullut Sierralle töihin vuonna 1990. 80-luvulla mies oli työskennellyt näyttelijänä ja koomikkona, mutta päivätyöt olivat löytyneet mainosalalta. 90-lukua lähestyttäessä ala oli kuitenkin alkanut tympiä ja eri pelilehtiin laaditut artikkelit ja arvostelut oli lopulta johtaneet osa-aikaiseen laadunvalvontatyöhön Sierralla ja toisella pelifirmalla Infocomilla. Muutaman vuoden rupeaman jälkeen Sierran tuottaja Gurukhas Singh Khalsa palkkasi Mandelin täyspäiväiseen duuniin tuottajaksi. Ensitöikseen Josh päätyi viemään maaliin King's Quest 1 VGA-version, johon sai Roberta Williamsilta luvan kirjoittaa tekstejä uusiksi, kunhan hyväksyisi ne ennen lisäämistä. Mandelin voi kuulla myös King's Quest 5:n pääroolissa kuningas Grahamin äänenä. Why would this wizard Mordak want my castle? What could he have against me and my family? That I don't know. Mandel eteni melko nopeasti ja jo ensimmäisenä vuotenaan Sierralla, pikkujouluissa itse asiassa, Mandel toteutti vanhalla tottumuksella tämmöisen komediashown, joka teki lopullisen vaikutuksen Sierran väkeä ja varsinkin toimitusjohtaja Ken Williamsiin. Tämä tarjosikin Mandelille ylennystä game designeriksi. Josh otti homman ilomielin vastaan. Seuraavina vuosina Josh toimi Al Loven aisaparina Freddy Farkas Frontier Pharmaceutist pelissä sekä murhamysteeri Dagger of Amon-Raassa, kuten myös aiemmin mainitussa Space Quest 4:ssa. Isompi rooli avaruudessa kuitenkin odotti. Sierran monitoimimies Josh Mandel oli tuotu mukaan andromedalaisten tiimiin siis jo Space Quest 4:n aikana, muutamaa vuotta aikaisemmin. Josh oli ehtinyt tehdä muutaman luonnoksen 5:tä osaa varten, ennen kuin projekti siirrettiin Dynamicsille ja Mark Crowille.
Dynamicsin seikkailupelien heikompi menestys toi kuitenkin Roger Wilcon takaisin kotiin Sierralle. Yksi Mandelin laatimista seikkailuaiheista päätettiin kehittää Space Quest 6:seksi Josh Designerina. Mies sai lopulta myös Scott Murphyn mukaan projektiin, mutta tämä roolina tulisi olemaan lähinnä luovaa konsultointia. Mandel halusi hyväksyttää kaiken Space Questien toisella luojalla, joka ainakin sanoi käyneensä kaiken materiaalin läpi ennen kuin se passattiin eteenpäin työryhmälle. Space Quest 6 alkaa kakkososasta tutuissa merkeissä. Starkonin pelastunut urhea kapteeni Wilco allennetaan erilaisten muotoseikkojen takia takaisin siivoojaksi alapääsuojuksen muotoiseen Deep Shit 86 aluksen kyytiin. Iltavapaalla Polusorbate 60 planeetalla Roger sotkeentuu luonnollisesti kaikenlaiseen harmiin. Rogeria alkaa vainaamaan Sharpay-niminen vohaulia hieman muistuttava naispahis. Matka vie kyberavaruuteen, joka ikään kuin edustaa pelaajan tietokonetta ja eräänlaista internettiä ennen kuin sitä oikeastaan oli edes olemassa. Siinä muodossa, kun me sen nyt ainakaan tunnetaan. Päätyypä Roger jälleen kutistetuksi, kuten Space Quest 2 lopussa, joskin tällä kertaa niin paljon, että hän mahtuu liikkumaan pelin naispääosan, eli Stellar Santiagon sisuskaluissa asti. Pientä ei kuitenkaan pelin kesto, joka on pisin koko sarjassa. Teknisellä puolella grafiikoita oli parannettu Super VGA-standardiin ja taustat oli esirenderöity kolmiulotteisina malleina. Työskentelytapa oli Sierralle tässä vaiheessa uudehko ja työ kävi hitaasti. Grafiikat oli kuitenkin persoonalliset tällä kertaa ensi kertaa ilman Mark Crowin vaikutusta. Gary Owens oli saatu palaamaan kertojan rooliin, mutta muu näyttelytyö oli nätisti sanottuna vaihtelevaa. Saman kommentin voisi lausua myös pelimusiikeista. Viittauksia on suunnattu laajemmin populaarikulttuuriin, kun edellisessä osassa keskityttiin lähinnä Star Trekkiin. Pelin käyttöliittymässä on siirretty kilpakumppani Lucasilta osittain apinoituun alapalkkiin. Arcade-osastolla mukana on Street Fighter-mäiskintää ja Three Stooges-koomikkoryhmää yhdistelevä Stooge Fighter 3. Syitä tähän voi vain arvuutella. No, ehkä se on parempi kuin edellisen osan laivanupotus. Pelin kehitys otti valitettavasti ikävämmän suunnan loppua kohden mennessä. Josh Mandel oli solminut uuden sopimuksen Sierran kanssa, jossa oli tarkkaan määritellyt ehdot työskentelystä. Sattumalta Mandelille selvisi, että tämän esimies ei ollut aikeessa kunnioittaa näitä ehtoja, vaan yhtä pykälää, jossa Mandel ilmoitti, kenen kanssa tuottaisi seuraavan pelin, oli rikottu jo ennen kuin tuotanto oli edes alkanut. Kyseinen Mark Hood oli nimittäin jo kiinnitetty toiseen projektiin. Kiahtanut Mandel vaati selitystä, joka oli tällä kertaa jotakuinkin deal with it. Josh Mandel irtisanoi itsensä Sierralta seuraavana aamuna. Space Quest 6 kehitys oli kuitenkin jo pitkällä, ja kyseessä oli pitkälti Mandelin projekti. Sierralla ei ollut tässä vaiheessa muuta mahdollisuutta kuin pyytää lakkikourussa Scott Murphyä viemään projekti maaliin. Tämän seurauksena peli onkin paikoin hyvin epäjohdonmukainen ja osa putsleista ei oikein toimi alun perin toivotulla tavalla. Ja myös loppu poikkeaa huomattavasti Mandelin suunnitelmasta. Josh Mandelin nimi poistettiin pelin kannesta, vaikka mies olikin vastuussa suurimmassa osasta pelin kehitystä. Lopputeksteissä ja manuaalissa Joshin nimi sentään mainitaan. Scott Murphy on jälkikäteen ilmassut tyytymättömyytensä tuotetta kohtaan. Space Quest 6 jakaa fanien mielipiteitä ehkä eniten koko sarjassa. Peli kohtelee valitettavasti esiosaansa vähän Alien 3 -henkisesti. Alussa koko homma käytännössä nollataan ja mukana menee koko edellisen osan sivuosa porukka eli Rogerin miehistö, johon ehdittiin jo tutustua jonkun verran. Pelin puolesta voisi ainakin lausua, että peli menee urheasti uusille urille ja viittaukset edellisiin osiin pysyy vähäisinä, jota ei välttämättä voi ihan kaikista tämän ajan seikkailupeleistä sanoa. Maailma alkoi muuttua ja seikkailupelien kulta-aika alkoi valitettavasti olla ohi. Space Quest 6 menestyi jossain määrin kohtuullisesti ja uuden Space Questin kärkeen oli jo kiinnitetty jälleen Scott Murphy, aisaparinaan edellisen osan parissa työskennellyt Leslie Balfour. Pelin suhteen oli monenlaista visiota alkaen monin pelistä, mutta homma oli kuitenkin täyttä soutamista ja huopaamista. Kilpailija LucasArtsin uusimman seikkailupelin Grim Fandangon myyntilukemat jäi odotettua pienemmäksi ja lopulta Space Quest 7 kehitys laitettiinkin jäihin kesken kaiken.
CUC-konserni oli ostanut Sierran, Ken Williams oli poistunut kuvioista ja seikkailupelien kaupallinen potentiaali koettiin liian pienenä kehityksen jatkamiseen. Helmikuun 22. päivä jäi sierralaisten historiaan nimellä Chainsaw Monday. Sierran emoyhtiö CUC oli jäänyt kiinni massiivisista talousrikoksista ja koko kioski niin sanotusti revittiin palasiksi. Pelipuolen omistukset myytiin ranskalaisille mediajätti Havasille. Moottorisahan maanantaina Sierran toiminta ajettiin siis käytännössä alas. Scott Murphy joutui lähtemään jo hieman ennen kyseistä ajankohtaa. Murphy oli kulkenut Sierran mukana melkein alusta asti. Loppu oli siihen nähden melko koruton. Sekä Murphy että Crow jatko työskentelyä tietokonealalla, mutta kumpikaan ei tehnyt aktiivista aloitetta. Yhteistyöhön saati ystävyyden elvyttämiseen vanhan työparinsa kanssa. Scott Murphy kieltäytyi lähes kaikista toimittajien yhteydenotoista, mutta SpaceQuest 1:n 20-vuotissynttärien nurkilla hän suostui haastatteluun. Siinä hän puhui muun muassa ADD-keskittymishäiriöstään, Sierran vuosista ja ylpeydestä SpaceQuestia kohtaan. Haastattelussa oli kuitenkin katkera vire. Osansa saivat Ken Williams ja royalteja maksamaton uusi omistaja, mutta etenkin Mark Crow. Murphy syytti vanhaa työpariaan ylimieliseksi ja kaksinaamaseksi tyypiksi, joka ajatteli vain itseään. Murphy totesi sitten, että kyseinen haastattelu oli jonkinlainen paineiden murtumahetki. Jälkikäteen luettuna se aiheuttikin Scottille katumusta rajuista ulostuloista. Sillä oli kuitenkin odottamaton ja positiivinen seuraus. Ensimmäistä kertaa eli 10 vuoteen Mark Crow päätti lähettää vanhalle työparilleen sähköpostia ja avata keskustelun. Scott Murphy kiitteli tätä, koska haastattelun jälkeen kynnys oli varmasti melkoinen. Kaksikko avasi keskusteluyhteyden ja lopulta tulivat siihen tulokseen, että ihminen ei ikinä tiedä, mitä hänellä on ennen kuin se menettää. Miesten erillään tekemät SpaceQuestit eivät koskaan päässeet samalle tasolle, mitä heidän yhteistuotoksensa, joskin tästä varmasti löytyy eriäviäkin mielipiteitä. Andromedalaiset päättivät aloittaa uuden yhteistyön Kickstarter-yhteisrahoituksen kautta. Activision Blizzard-pelijätti omistaa SpaceQuestin ja Roger Wilkon oikeudet, josta eivät olleet valmiita luopumaan, mutta Two Guys from Andromeda tekijänoikeudet palautettiin niiden alkuperäisille omistajille. Space Venture-seikkailupelin kehitys aloitettiin vuonna 2012, kun 500 000 Kickstarter-tavoite saavutettiin. Kolmanneksi tekijäksi Crow ja Murphy palkkasivat internet-persona Chris Popin. Space Venturein kehitys on ollut kivinen ja inhimillisten vastoinkäymisten täyttämä. Scott Murphyn äiti sairastui Alzheimeriin ja Scott toimi äitinsä hoitajana, kunnes tämä kuoli vuonna 2015, samoihin aikoihin kun Mark Crowen vaimolta löydettiin syöpä, joka saatiin onneksi hoidettua. Chris Pope joutui hakeutumaan osittain muihin hommiin, koska projekti venyi vuosikausia alkuperäisestä suunnitelmasta. Vuonna 1918 Scott Murphy puolestaan sairastui eturauhassyöpään. Syöpä saatiin hoidettua, mutta amerikkalaiseen tapaan miehelle jäi noin 30 000 $ summa maksettavaksi hoidoistaan. Nämä asiat huomioiden voidaan pitää pienenä ihmeenä, että tämän videon tekohetkellä pelistä on 8 vuoden jälkeen julkaistu pelattava demo. Aika näyttää, mihin andromedalaisten tie vielä viekään. Loppuun tahtoisin lähettää lämpimät kiitokset 2 kundille Andromedasta sekä muille SpaceQuestin parissa työskennelleille. In space no one can hear you clean, niin kuin sanotaan. Loppuu vielä ote Murphyn ja Crowin haastattelusta vuodelta 2012. Kiitos kun katselit. Palataan asiaan. Heido.